konehomma on ollut hyvin läsnä meidän lapsuudessa. Että silloin kun polovihousussa pajalle kotto viiperti ja kömpi, niin siellä oli pihat täynnä miehiä ja tota niin, autoja ja koneita. Ja siinä kasvuympäristössä sitä kasvettiin. Palokissa on ollut Hakmanilla 1700-1800-luvulla sahaa tuohon Koskenrantaan rakennettu. Ja tuota niin, siinä on sitten meidän ukit ja isoukit ja näin niin ollut seppänä siinä sahan kosken rannalla. Ja ne on takonut sinne tarveesineitä sinne sahan väelle ja samalla koko kylälle. Ja siitä niin kuin meidän isä on sitten saanut sen pajakipinä ja tuota, perusti tuohon sen ensimmäisen pajan tuohon Palokkiin, missä me ollaan niin kuin sitten kasvettu. Huumorimieshän se oli Supi niin kuin. Ja Supihan oli kätevä niin kuin näissä korjaushommissa. Sehän teki, voi sanoa, mitä vaan sitten. Että se. Minä sekin on mieleen jäänyt tuolla silloin, kun Supihan se oli apuava. Kun kokkumin moottori vaihdettiin 2500 pakkasta tuolla meiltä auki jollain. No eihän siinä mitään, kun pultit auki ja uusi paikallinen ja pultit kiinni. Se on sen kummempi. Eihän nykyajan konemiehet tiedä mitään, miten se oikein savotanteko on. Supi kehitti sitä homman, kun ensin ajettiin tietä pitkin niillä. Niin sitten tuota, kuormantorankoon tehtiin sitten niin kuin metsäkärry. Tosiaan se varmetti oli ensin ja sitten CK. Ja CK tuntui jo, se oli ihan juhlaa. Siinä on lämmin ohjaamme ja kahta vuoroa. Ja se oli pääosin, että se oli tosiaan 12 tuntia se vuoro ja aamua iltaa 7 olen vaihtu. Eihän ruokatuntia pietty, kun ajo aika. Lenkkimakkara roikkuu katosta narussa, kun suukohalla sattuu puraista. Minä muistan ne ajat, että Supikin oli silloin, niin oli se muuten raat jossain vaiheessa tiukka. Joo. Se, kun osti, niin Supilla oli uuden karheen pösöön, niin se joutui vaihtamaan vanhaan taunukseen, että sai sitä rahoitusta. Veljesten kanssa sitten perustettiin siinä kommandiittiyhtiö, niin siinä oli aika haastavat hetket sitten. Tuli se 90-luvun lama siinä ja tuota, totta kaihan sitä oli lainaa reippaasti, kun ostettiin uusi Ponssen motoketju ja tuota niin, saastamoinen se meidän sen aikainen urakanantaja, niin meni konkurssiin sitten ja siinä oli haastavat hetket sitten. Meidän isä oli sairastunut vähän ja tuota, oli ohitusleikkauksessa ja ei pystynyt tuota, olla siinä mukana ja sitä oltiin vähän niin kuin keskenään ja äiti oli pienempien sisarusten kanssa kotona. Että me veljekset, kun oltiin siinä sairausvuotena, niin sanottiin isälle, että tämä ei jää tähän, että me jatketaan hommaa. Ja päätettiin porukalla silloin, että me maksetaan nämä lainat poikkeen. Että niin, ei. Juteltiin isän kanssa siinä sairausvuotella, kun luultiin, että isälle tuli lähtö nyt, kun hirmuinen määrä verta valuu isän sisälle. Ja sanoi viimeiset sanat, että työhän pojat tiedät, että hitsi saama vuotaa. Ja sitten ukko muuttui kuolleeksi ja lähti poikkeen. Me arvoin, että se oli viimeiset sanat. Se on tavallaan se luppaus, että mitä on toteutettu tähänkin päivään. Tuntuu, että kyllähän tästä jollain tavalla voi ihan porukalla selvitä. Saappaita oli iso. Silloin oli kaikki veljekset nuoria tuota pojankloppeja ja piti päästä tuota niin eteenpäin ja osaaminen oli vielä siinä vaiheessa vähän heikompaa ja itseluottamusta oli enempi. Että tuota. Se on ollut parasta aikaa, kun veljesporukka on hitsautunut yhteen ja lähtenyt sitten savottaa, niin tota, ne yhteiset hetket, niin ne on yhtä riemua sitten. Työn tekeminen on ihmiselle kaikista tärkeintä. Tekemisen ja nöyrän työn kautta niin päästiin eteenpäin ja nyt ollaan juhlimassa 50-vuotista taivalta puunkorjuun puolella, että on se uskomaton tunne täällä sydämessä.
Se oli milleniumin vuoden vaihe silloin, kun tuli puhelinsoitto Suomeen sitten Saksasta, että nyt pitäisi mennä lopettamaan edellinen työmaa maanantaina ja tiistaina kone hallille huoltoon ja keskiviikkona laivaa. Että siinä oli 3 päivää aikaa valmistautua siihen lähtöön ja Einon kanssa lähdettiin sitten laivaan ja kohti Etelä-Saksaa. Ja kielitaito ei ollut, mutta ne kirjoitti kätteen, että links ja rex, niin siinä oli, ne osas kysyä risteyksessä sitten, että minnekä suuntaan. Silleen, että kun Saksassa saatiin myrskysavotat siihen malliin, että siellä ei ollut enää oikein työtilauksia, niin sitten Ranskaan mentiin jatkamaan. Ja, että se on ollut aina semmoinen pikkusen erilainen ympäristö ja se on tuonut raikkautta sitten tekemiseen. Niillä kaikilla ulkomaanreissuilla on tullut uutta kalustoa. Ja yleensä on aina mennyt silleen, että on vaan yritystä kehitetty. Synnyin seudulla metsän omistajat on aina ollut meidän lähellä sydäntä ja koetaan erittäin tärkeänä jokainen metsänomistaja, isommat ja pienemmät. Tehdään hommat niin hyvin, että passoa tulla omille jäljille, on se supin motto ja sitä on pyritty meillä toteuttaa. No ei, voi moittia. Kyllä ihan tyytyväinen on tulokseen. Puu on otettu minun mielestä hyvin tarkkaan pois tuolta metästä ja eikä ole rikottu maastoa. Kuskit on tosi mukavia ollut ja aina kun on nähneet, että maanomistaja on paikalla, niin on pysäyttäneet koneen vähäksi aikaa ja ruvenneet keskustelemaan. Viikreni Einarikki, se aina luotti kuitenkin meihin ja sanoi, että Supi, sulla on helpot päivät sitten, kun tuo veljessakki porukalla painaa. Einarihan oli meille ihan niin kuin toinen isä, että se tosiaan soitti harva se viikko, soittaa piraatti silloin ja kysyi, että mitenkä männöä. Ja myöhän ollaan eletty pelkästään sitä ponsseaikaa. Pitkäaikainen yhteistyö on ollut, että siinä on niin kuin ensimmäinen sukupolvi kummassakin firmassa jo aloittanut yhteistyö ihan alkutaipaleella siellä. Ja nyt on jatkunut toiseen sukupolveen ja tiivistä yhteistyötä ollut, mutta tavallaan hyvin suoraviivasta ja rehellistä, eli suoraa palautetta tulee ja tyydytään mihinkään kompromisseihin, vaan halutaan olla markkinoiden parhaita, niin sieltä tulee sitten hyviä ideoita ja tavallaan kehitys pysyy hyvin vauhdissa siinä, että erittäin hedelmällinen ja hyvä yhteistyö ja niin kuin sanoin, että välillä on vähän painettakin meidän suuntaan, mutta se on vaan hyvä. Kaikilla on iso merkitys siihen, että ollaan edelleenkin yhdessä ja pystytään toteuttamaan sitä unelmaa, mikä on veljeksillä ollut, että puuta maaliin ja siitä otetaan elanto. Suvaitsevaisuus, se on ollut varmasti iso vahvuus täällä työelämässä, että siedetään sitä, että kaikki ei mene aina niin kuin just itse haluaa. Ja jokainen tuntee kuuluvansa semmoiseen samaan joukkueeseen, että yhteen hiileen puhalletaan ja kaikki tekee vähän niin kuin toistensa eteen hommia. Porukassa on voimaa silloin, kun puhutaan asioista rehellisesti ja on hyvä henki ja yhdessä tekemisen meininki. Meidän arvot on positiivisuus, rehellisyys ja voittava joukkuehenki. Ja me halutaan jättää suomalaisille monimuotoinen metsäperintö.